Morjes, morjes. Tervetuloa Tubeconiin. Ollaan menossa kohti Tube Akatemiaa pitämään siellä kanavaklinikkaa, eli jaetaan vinkkejä videoiden tekijöille. Tervetuloa mukaan. Tervetuloa kaikille taas Tube Akatemiaan. Meillä on nyt vuorossa kanavaklinikka, jossa videoneuvoksen Risto antaa kaikennäköisiä vinkkejä siitä, että miten tehdä hyvä Tube-kanava. Kiitoksia. Ideana, jos olette videoneuvoksen kanavaa katsellut, niin mulla on siellä tämmöistä kanavapuntaria pidetty, jossa katsotaan yhden katsojan omaa kanavaa ja nyt vapaaehtoisia otetaan vastaan, kuka haluaa kanavansa tuonne seinälle ja mahdollisesti videolle. Katsotaan esimerkkejä sieltä. Kättä ylös, no niin. Petteri Mikkonen. Näin. Ääni pahasti tuon. Joo, yritetään. No niin. Tästä päästiin heti alkuun. Tämä kanavasivu on yksi, mitä mä yleensä aina ensimmäisenä katon. Eli sitä pitäisi vähän niin kuin tulla heti jonkinnäköinen mielikuva, että minkä tyyppinen kanava tämä on, minkä näköistä sisältöä täältä voisi löytyä. Tähän ei välttämättä ole se ensimmäinen paikka, mihinkä se katsoja päätyy. Tube on sikäli haastava, että mikä tahansa video voi olla se tavallaan ensivaikutelma, jolloin meidän pitäisi lunastaa heti se kiinnostavuus sille katsojalle. Mutta tämä kanavasivu on ehkä sitten se seuraava steppi, että jos se video oli hyvä, niin sitä kanavan nimeä siinä videon alla klikataan ja tullaan katsomaan, että minkälaista juttua täällä voisi olla. Olisiko tämä semmoinen, että mä tilaisin? Täällä on tehty otsikkokuva. Sekä tämä kuvake ihan oikein niin kuin pitääkin. Henkilönimi on sikäli hyvä, että se jää helposti mieleen. Monesti tässä sitten, tuossa otsikokuvassa voisi kertoa vielä vähän, tietysti tuo kuva antaa ymmärtää, että onko tämä nyt jotain astraalikokemuksia vai mitä. Eli voi miettiä, että siinä voisi olla vaikka ihan sanallisestikin jotain, että minkä tyyppistä video tulee, koska tulee. Eli ilmestymisaikataulu on hyvä, jos sellainen on, niin pistää tuohon. Täällä oli heti maailmankaikkeuden mysteerien parin esittelyvideo lähti pyörähtäen käyntiin. Eli se on semmoinen, mikä lähtee yllättäen jo pyytämättä, kun sä tänne kanavalle tuut silloin, kun sä et ole tilaaja. Niin se on erittäin hyvä mahdollisuus tavallaan saada se koukku sitten sille katsojalle. Eli tämä on toteutettu siinä mielessä ihan oikein. Sitten kun lähdetään katsomaan erikoisia videoita täällä on, niin täällä on hienosti soittolistoja tehty videoista, niin kuin pitääkin. Soittolista taas kytkee yksittäisiä videoita toisiinsa, että jos se katsoja sattuu ihan vaan randomisti yhden niistä videoista pongaamaan ja katsomaan, niin todennäköisyys sille, että sieltä soittolistalta katsotaan sen toinenkin video, niin kasvaa. Eli niitä kannattaa hyödyntää ja kun jakaa niitä videolinkkejä, niin jakaa linkkiä sieltä soittolistasta, jolloin se heti lähtee siellä soittimessakin ehdottamaan niitä seuraavia jaksoja tältä listalta. Tässä on erittäin hyvän tavan mukaisesti myös tehty listalle kuvaus, joka ei ole mitenkään tavallista. Tietojakenttä on yksi, mikä kannattaa täyttää. Pistää vähän tyyppiä, just, että minkälaista videoa täällä tehdään ja kuka tekee ja mitä nyt haluaa itsestään kertoa. Ja nämä somelinkit, kun tänne loppuun laittaa, niin nehän ilmestyy sitten tuonne kanava kuvakkeen päälle ja se ensimmäinen linkki tulee sitten aina tuohon pidemmällä kuvaustekstillä. Lähdetään katsomaan tuosta vaikka jotain videota, niin tässä on hyvä esimerkki siitä, että on tehty yhteistyötä Ville Mäkipelto samalla videolla, niin tämä on erittäin hyvä tapa niin kuin kasvattaa katsojakuntaa, jos vaan löytyy sellainen toinen videontekijä, jolla voisi olla ikään kuin potentiaalista yhteistä yleisöä, mutta joka ei vielä olisi sun kanavassa tilaaja, että jota voisi kiinnostaa sun kanavassa asiat, niin tämä on erittäin hyvä. Minkä näköinen kokemus muuten on tämän videon tuloksesta? Henkilökohtaisesti olen kyllä hyvin tyytyväinen tähän, että aikaa meni paljon ja iso produktio tavallaan, opettavainen kokemus ja tykkäsin paljon. Näin se usein on, että se työ kyllä sitten näkyy siinä lopputuloksessakin. Mulla on tässä käytössä toi BitIQn analysaattori, joka näyttelee sitten tiettyjä avainlukuja kanavasta ja videosta. Eli täällä on hyvin
kyllä täytetty näitä avainsanoja ja kuvauskenttä videolle on tehty, linkit jokaiseen kohteeseen, missä ollaan videolla vierailtu ja näin. Eli ihan oikeaoppisesti tehty. Ylipäätään tämä metadatahan on semmoista, eli siis juuri nämä videokuvaukset, tagit, hashtagit, nykyään voi lisätä niitäkin, videon nimikin, niin on sellaisia, jotka sitten tavallaan edesauttaa, kun ne kuvaa sitä videota, myöskin tekstitys lasketaan siihen, niin tämä YouTuben kuuluisa algoritmi tai tekoäly, millä sitä nyt haluaakin kutsua, niin pystyy sitten paremmin hahmottamaan, että kenelle tätä videota oikeastaan pitäisi suositella. Se on nimittäin yksi avain menestykseen, se, että pääsee sen algoritmin suosioon, eli mullakin molemmilla kanavilla niin yli puolet liikenteestä tulee sieltä suositeltujen videoiden kautta. Eli se olisi hyvä saada ikään kuin niitä triggereitä, ja tämä on yksi keino antaa sitä lähtödataa sille koneelle, pureskella sitä, ja sitten kun se yhdistelee niitä sitten näiden eri katsojien katseluhistoriaan ja sieltä kerättyyn dataa, niin siellä sitten tehdään päätelmiä, että ketä tämä video voisi kiinnostaa, ja aletaan ehdotella niitä. Täällä on paljon kaikkea muutakin hauskaa dataa. Tämä on ihan ilmainen lisäpalikka, jonka voi ladata. Ainoa, mistä tämä nyt tätä videota moittii, on, että on vähän liian pitkä otsikko, ja se näkyy sitten siinä, että kaikissa paikoissa, missä tämä video näkyy, niin tuo otsikko ei näe kokonaan. Mutta tästä näkee heti, että käytetään kortteja, käytetään endscreen-elementtejä ja näin. YouTubessa on kyllä paljon kaikkea tämmöisiä mekanismeja, joita kannattaa hyödyntää, niin on ihan siinä paljon sinne tehdä. Se, että me sitä algoritmia ruokitaan tuolla metadatalla, se on niin kuin yksi puoli sitä asiaa. Toinen on sitten se, että kun se video ilmestyy sen suositeltujen listalle, niin sitten se pitäisi saada se ihminen vielä klikkaamaan sitä videota. Eli se, että pääsee sinne listalle ja sitä ei klikata, niin siitäkin tehdään johtopäätös. Eli siihen me pystytään vaikuttamaan sitten näillä pikkukuvilla ja tietysti videon nimellä. Ja se on sitten yksi tieteen haaransa, mitä kaikkea siinä pikkukuvassa pitää olla, mutta tässä on ihan hyviä esimerkkejä hyvästä pikkukuvasta. Eli ihmisten kasvot on sellaisia, joihinka meillä on ihan biologinen historia siihen, että ihmisen kasvot viehättää, niiden ilmeet, niistä voi päätellä jotain tunnelmaa siitä videosta. Sitten tuommoiset kontrastit, värit kannattaa käyttää. Sitten tekstiä kannattaa vähän miettiä, että kuinka paljon siihen pistää. Tässä on ihan hyvä, että ei joku muutama sana korkeintaan, koska sitten jossain kännykkäappissakin niin se on jo aika pieni. Se thumbnail on ihan nimensä mukainen, niin että siitä kuitenkin pitää pystyä hahmottamaan pienestäkin kuvasta, minkälainen se videon sisältö voisi olla. Yksi, mitä mä näistä pikkukuvista suosittelen, on se, että ne on ikään kuin sukua toisilleen. Eli taas tämä sama asia, että jos sä oot joskus nähnyt jonkin video, joka sun mielestä oli ok, mutta et sä esimerkiksi tilannut sitä kanavaa vielä, kuluu aikaa ja sinne algoritmi näyttää, suosittelee sulle, että katsopas tuo video. Niin siinä vaiheessa sulle voi tulla sellainen muistijälki, että ai niin toi on toi kanava, miltä mä silloin katsoin. Se oli kyllä hyvä, että katsopas mikä tämä on. Niin tämmöisen assosiaatiokytköksen ylläpitämiseksi niin suosittelen, että ne thumbnailit niille videoille olisi jollain lailla sukua toisilleen, niin kuin tässä aika hyvin on. Toi tietysti ottaa paljon, jos on kasvokuva, niin silläkin jo pystyy tekemään niistä samantyyppisiä. Mä en ole vähän aikaa Petterin kanavaa kattanut. Sä oot hiljaa tähän aika lailla panostanut. Päättelenkö oikein? Mä tein ratkaisun siinä, että kun mun oma elämä ei ollut niin mielenkiintoista, niin mä päädyin sitten tekemään vähän tämmöistä aihepitoisempaa sisältöä. Joo. Ja toi on kanssa niin kuin yksi semmoinen puntaroitava asia, että mitä se mun kanavan niin kuin kohdeyleisö on ja mitä aihepiiriä se käsittelee. Mä aina suosin sitä, että sillä olisi jokin tietty rajattu yleisö. Sulla on niin kuin mielessä se, että mikä on se tyypillinen katsoja, joka mun videoita niin katsoo. Sun on helpompi silloin, kun sä sitä videoa teetkin, niin ikään kuin mennä siihen
katsojan asemaan. Sitähän se tarvitsee, että se video sitten sitä katsojaa viehättäisi ja hän siitä tykkäisi. Että ei yritä niin kuin kaikkia maailman katsojia saadakaan, vaan palvella niitä, joita se nimenomainen asia kiinnostaa hyvin. Tässä on tietysti se, että sun ei kannata ruveta tekemään vaan jostain aiheesta, joka nyt olisi niin kuin trendikäs ja sillä saisi katsojakertoja, koska mä taas sitä niin kuin puolustan, että jos sä haluat niin kuin kanavaa kasvattaa ja sitä tehdä pitempään, niin sen täytyy olla oikeasti hauskaa ja mielenkiintoista. Niin se, että sulla on niin kuin oma mielenkiinto siihen asiaan ja sä palat halusta tehdä siitä asiasta videoita, niin se kantaa pitkälle ja toimii pitkässä juoksussa. Että semmoisen niin kuin yhden videon ihmeeseen, joita tietysti aina joskus sattuu, niin en tähtäisi. Mikäs sä koet on, kun mullakin on tuo... Tämä on 150 videoa mun elämästä, niin kannattaisi pitää tuo kanavalla ja piilottaa pois. Ei ainakaan poistaa kannata, koska silloin sä menetät sieltä tavallaan sitä katseluhistoriaa. Mm. Tuo on hyvä kysymys, siihen on kanssa vähän useampaa koulukuntaa. Jotkut on piilottanut, jos ne tavallaan, miten nyt sanois, voisi miettiä siltä kannalta, että jos nyt tulee uusi katsoja, niin onko se niin kuin haitaksi tavallaan sitten sun kanavan uudelle linjalle, että hän näkee sen videon. Jos ei ole, niin en mä poista senkään edes piilottaisi. Että sun tapauksessa, kun ne oli niin kuin blogityyppistä enempi, niin sehän vaan kertoo sun taustastasi enempi, että minä pitäisin siellä. Kuka seuraavaksi? Jaha, mikäs kanava pannaan? No niin, täällä on kotiläksyt luettu täälläkin selvästi. Esittelyvideo lähtee käymään, joka on ihan sitä varten tehty video. Siis se kannattaa olla napakka, lyhyt, jolla sen perusviestin saa perille. Härpäkkeitä näkyy heti taustakuvassa, mitä kaikkea täältä löytyy. Ja siinä näkyy niin kuin uusimmat videot. Tätähän pystyy tätä etusivua muotoilemaan eli järjestelemään. Siinä saa tosiaan näitä soittolistoja, mutta voi näyttää vaikka suositumpia videoita, uusimpia videoita. Ja sen voi tosiaan räätälöidä erinäköisiksi uusille ja vanhoille katsojille. No tässä on kyllä kans näkyy hyvin tämä kanavan tyyli. Eli selvästi tuntee tekniikkaluolan, vaikka ei katso kuin noita pikkukuvia, niin tunnistaa, että samasta kanavasta on lähtössä. Joo, tuosta channel tagista ei äsken vielä puhuttukaan. Nämä kanssa semmoiset, mikä kannattaa täyttää, ne on vähän sillä hankalassa paikassa tuo kanavan Creator Studion alla. Se ei ole ihan looginen paikka, mutta nämä kannattaa myöskin täyttää, jolloin se antaa taas lisää pelimerkkejä sille algoritmille. Videoiden pituudesta aina välillä kysellään. Siihenhän ei kanssa mitään oikotietä onnea ole. Eli nythän algoritmi toki suosii niin kuin yli 10 minuuttisia videoita ihan sen takia, että siinä on se rahapotentiaali isompi kaikille. Eli yli 10 minuuttisen pystyy lisämainoksia sijoittamaan. Mutta se toinen puolista asia on sitten se, että eihän sitä väkisin voi venyttää sitä videoita. Eli kuitenkin YouTubessa se tärkein mittari oikeastaan, millä se niin kuin sitä meidän tekemistä arvostelee, on se, että kuinka pitkään ne katsojat viihtyy siellä mun videolla. Eli kuinka paljon katsontaminuutteja se kerää. No suora päätelmä tästä tietysti voisi olla, että mitä pitempi video sen parempi, mutta ei tietenkään ole, jos ne hyppää pois kesken matkan ja kyllästyy. Tämä on tämmöistä jaaritusta, että kukaan jaksa katsoa. Eli se, että se on kiinnostavaa sisältöä, joka videot katsotaan loppuun, niin tulee heti niin kuin lisää tavallaan bonusta YouTuben silmissä, niin silloin on todennäköisempää, että se suosittelee myöskin sun toisia videoita. Lisäksi se, että sä oot tullut, taikka se katsoja tulee YouTubeen katsomaan sinun videosi jostain muulta alustalta, jostain linkin kautta tai jostain, se nostaa sun arvoa. Ja taas päinvastoin, jos sä ohjaat liikennettä pois YouTubesta, se pudottaa sitä. Ja on hirveästi kaikkea tämmöisiä pikkutrikkereitä. Mutta tämä videon pituus on tosiaan semmoinen, sun pitää se
sisältö miettiä, että mikä sillä on järkevää. Ja tietysti vähän se videon tyyli kautta teemakin voi olla sellainen, joku vaellusvideo luonnossa voi olla rauhallisesti temposempia, puoli tuntia menee mukavasti, mutta sitten jos se on joku tämmöinen niin kuin tiivistahtisempi video, niin todennäköisesti se lyhyempi on sitten parempi. Että se pitää sitten vaan pitää asevana. Monesti tuntuu ehkä vähän epäloogiselta jopa se, että leikkauksella, kun tekee tiiviin leikauksen, että sieltä ottaa ne tyhjäkäännit pois, niin video tietysti lyhenee, mutta koska sitä tulee asevampi, niin se katsotaan mieluummin loppuun. Että se on aika lyhyt se katsojan pitkäjänteisyys kuitenkin tässä tuvemaailmassa ennen kaikkea. Täällähän on päätösruudut ihan niin kuin pitääkin, eli tässähän on mahdollista tehdä muutama elementti, tai videoelementti on pakollinen olla, ja tämä toimii tilauslinkkinä, tämä kanavalinkki tässä tosi hyvä. Ja tietysti sitten, jos on joku yhteistyökuvia jonkun siis toisen videontekijän kanssa, niin tässä voi jakaa sitten kaverinkin linkkejä ja saada sitä kautta sitten sitä ristikkäistä katsojakuntaa. Mitäs Karjun itsestänsä kertoo? Aika lyhyen lämpö tämä. Tähän mä vähän tekisin laveammin tämän jutun. Tosiaan tässä kun katsellaan tällä päällisin puolin tätä kanavaa, niin tässä pystyy tiettyjä asioita kattoon. Ja noilla tommosilla apuohjelmilla TubeBuddy tai vidIQ pystyy pikkasen kattoon enempi kuin mitä normaali YouTuben käyttöliittymä. Mutta sitten jos lähdetään niin syvemmälle, niin sitten taas olla sen kanavan statistiikka. Eli kun sä menet tuonne oman kanavas asioihin, niin sieltähän näkyy huimasti asioita, jotka kaikki on ihan ehkä niin kuin helppo lukuisinta, että sieltä joutuu ehkä vähän niin kuin mutkan kautta päättelemään. Mutta esimerkiksi just tämä, että kuinka paljon ihmiset viihtyy sen sun videos parissa, koska rupeaa mielenkiinto hiipuun, niitä kannattaa niin kuin hyödyntää. Siellä on valtava määrä dataa takana. Seuraa sitä ja yrittää tavallaan siitä aina ottaa opikseen sitten seuraavaa videota tehdä. Se kyllä tämä semmoinen jatkuva oppimisprosessihan tämä on itse kullekin. Miten sä koet, kun tuossa on aiheeseen liittyvät kanavat, niin tuo on myös Niilo 22. Että se on mielenkiintoinen algoritmi. Tuolla on myös Niilo 22. Niin on mullakin. Että se on tietysti good for him. Eli mä veikkaan, että tämä ilmiö liittyy siihen, että siellä on niin monenlaista katsojaa hänellä, että se ampuu sitä sitten vähän niin kuin haulikolla kelle vaan. Kyllä toi Roni Pakkikin aika monella. Joo. Joo, tämä osio taitaa muuten siinä uudessa versiossa hävitä kokonaan tästä etusivulta muistaakseni. Sekä suositellut kanavat että sitten ne aiheeseen liittyvät, niin se taitaa poistua siinä uudessa layoutissa. Tosiaan siellä analytiikkapuolella on sitten paljon asioita, mitä voi opetella ja omaksua. Yksi puoli on sitten tietysti tämä, jos haluaa, puhuttiin tuossa ennen esityksen alkua tästä mainostulo puolesta, niin se tosiaan vaatii sen 1000 tilaajaa ja 4000 tuntia vuoden sisään katseluaikaa kaikille videoille yhteensä, että siihen ylipäätään pääsee. Nyt on ollut hankalaa päästä edes silloin, koska niillä on ollut hirveä ruuhka siinä. Mutta mä silti edelleen viittasin tähän, että kun kanavansa kehittää, niin tekee sen mukaan, mitä se oma mielenkiinto sanoo, että ei mene se rahankiilto edellä, vaan kun sä teet sitä niin kuin sydämestäsi, niin se näkyy sen lopputuloksessa ja se kyllä sitten vie eteenpäin. Jos ylipäätään on mikään viedäkseen, niin kyllä se paras tie on. Voitais kysymyksiä vielä ottaa tähän väliin. Niin se noutraitu, miten sen saa sen, että se niinku tekee sitä videon lopussa, että pystyy klikkaamaan niitä viimeisiä. Niinku toi endscreeni. Niin. Jos tuosta niin vaikka videohallintaohjelmaa, niin täällä on tämmöinen kuin päätösruutu ja merkinnät osia. Mm-hmm. Viimeiseen 20 sekuntiseen sä pystyt sen sijoittamaan. Ja siellä on jotain valmiita malleja talon puolesta tälle layoutille, mutta mä oon molemmille kanaville tehnyt tavallaan niin kuin oman päätösruuhun, siis tavallaan sen pohjan tonne, että mä editorissa pistän sen viimeiseen 20 sekuntiseen sitten tavallaan siihen istuvan kuvan. Ja sitten näitä pystyy näitä elementtejä täällä sitten siirtelemään, kunhan näitä päällekkäin pistejä.
täällä on muutamia vaihtoehtoja sitten näille videoille. Tämä sopii katsojalle parhaiten, on hyvä elementti, koska se ottaa huomioon sen katsojan oman historian ja katsoo, että minkä se on jo kattonut ja minkälaisia se on ennen kattonut. Ei suosittele semmoista, minkä se just katto ja näin edespäin. Tämä kannattaa käyttää. Sitten tähän voi myöskin sijoittaa uusimman videon, joka siis ei ole se tätä videota edellinen, vaan aina uusin. Jos se katsoja katsoo uusinta, niin sitten se näyttää siinä sen edellisen. Se taas toimii silloin, jos sulla on joku semmoinen video, millä sä haluat tavallaan boostata niin kuin liikennettä, vaikka joku sponsoroitu, että sä haluat näyttää niille, että sille tulee katsojia, niin kun sulla on muissa videoissa linkki, joka osoittaa aina uusimpaa, niin silloin sille tulee joku se tuore video, niin hyvä potku. Kysy vaan. Joo, se juttu, mikä sen tekniikka voi olla, oli se tervetuloa video, mitä sen saa niin kuin... Tekeekö se sen automaattisesti? Muistaakseni se tulee tähän semmonen. Muokkaa kanavasi asettelu. Tosta kun sä menet, niin muistaakseni tolloin se antaa sitten sen ulkoasun muuttaa. Joo. Jos tekee tällaisia niin perus pelivideoita, niin onko sun mielestä kannattaako niitä editoida paljon vai sitten niinku, kun moni YouTubetta, mitä mä oon kattonut, niin sanoi, että ikään kuin liikaa editointi olisi hyvä, mutta sitten taas siitä tulee mun mielestä sellainen, että ei se mun mielestä näytä hyvä, jos on täynnä jotain videomeemeissä koko video. Siinä on varmaan optimoinnin paikka tavallaan. Varmaan toiset katsojat tykkää toisesta tyylistä, toiset toisesta, että mä tekisin sen, mikä musta on hyvä. Eli se, mihinkä videoon mä itse olen tyytyväinen, niin mä tekisin sen tyylin mukaan. Se on sun tyylis ja kyllä se sitten kerää sitä porukkaa, jos on kerääkseen. Että mä en lähtisi niin kuin liikaa tavallaan kalastelemaan sitä, vaan mä tekisin niin kuin oman tahtoni mukaan. Jos sulla on aika huono editointiohjelma, niin pitäisikö sun jatkaa sillä hetken, kunnes sä niinku tunnet YouTubessa, että joo, mä voin nyt hankkia uudelleen. Se, että koska siirtyy, se on vähän joka hommassa, että koska sitä upgradea tekee. Tuohon oli hyvä pointti Hydraulic Press Channeli, sanoi, että he teki, kuinka paljon kauan he teki video Movie Makerin, tällä Windows Movie Makerillä videonsa. Että se ei ole edes siitäkin, jos se sisältö on hyvä, niin sen pystyy tekemään aika lailla perunaa editorillakin. Toki tuohan se sitten enemmän mahdollisuuksia ja tavallaan tietyllä tavalla mielenkiinto. Että jos, mä lähtisin melkein sitä kautta, että jos se niin kuin lisää sitä sun tekemisen iloa ja sitä tavallaan sä saat parempaa jälkeen ja oot tyytyväisempi niihin videoihin, niin ehkä se olisi silloin niin kuin sen väärtti se investointi, mutta ei se mun mielestä niin kuin välttämättä teknisenä on mikään, että sulla pitää olla hyvä editori, jotta sä voit tehdä hyviä, niin kuin hyviä videoita. Tuleeko vielä muita mieleen? Joo. Mä vielä voisin kysyä niistä päätös- ja aloituskuvista, että pitääkö se sisällön olla aina tuolla YouTubessa, mihin se sitten linkkaa? Että... Joo. Joo. Niistä ei pääse kuin YouTuben sisällä. Semmoisella poikkeuksella, että jos sulla on oma domaini, niin tuosta päätösruudusta sä pystyt... Päätösruudusta pystyy, jos sulla on oma domaini, jonka sä oot sitten ilmoittanut tämän kanavan ikään kuin vastinpariksi, esimerkiksi mun pyöräilykanavassa veloki.com, niin veloki.com domainin alla olevan linkkiin mä pystyn viittaamaan tuosta. Siellä on semmonen, eli täällä elementeissä on tämmönen mahdollinen kuin lisää linkki hyväksytyllä sivustolla. Siinä ne on ohjeistuotesivustot, joita on tosiaan rajattu määrä, joukkorahoitussivustot, joka ei toimi Suomessa, ja sitten tämä oma. Ja myöskin kortteja pystyy samalla idealla luomaan. Muuten, jos ei ole tota käytössä, niin sitten se oikeastaan ainoa, mistä sä pystyt viittaan, on sitten tuolla videokuvaustekstissä. Mutta näissä kaikissa on se tavallaan vaara, mitä mä sanoin, että niitä ei kannata ehkä liikaa viljellä, ellei sulla ole siinä joku tietty niin kuin tausta-ajatus, että miksi mä haluan. Jos sulla on vaikka joku merchandise-kauppa, niin ehkä se on sitten se väärin, että se katsoja lähtee pois YouTubesta, mutta totta, se kannattaa olla sellainen niin kuin harkittu päätös, että tässä on linkki YouTubesta ulos, koska se tavallaan laskee sun
pisteitä YouTuben silmissä, kun katsoja lähti pois YouTubesta sinun takiasi. Mikä on tämä ihanteellinen niin kuin videon julkaisutahti, joka niin kuin sen algoritmin pyörittää parhaalla tavalla omalla kanavalla? Perinteisesti on pidetty, että yksi video viikossa olisi sellainen niin kuin oikeastaan mikä olisi syytä olla, jotta siihen saadaan tietty rytmi ja se algoritmi tavallaan sitä tottelee. Tässä välillä oli semmoinenkin vaihe jo, että kaikki muu paitsi daily vlogi niin oli niin kuin alemmassa kategoriassa, mutta nyt ihan tämän kesän aikana sitä algoritmia on taas kerran säädetty sillä viisi, että se huomioi pidempiäkin niin kuin pausseja ja esimerkiksi suosittelee vanhojakin videoita, jolloin mä en tiedä vaikuttaa se tähän rytmiin kuinka paljon, mutta antaisi viiteitä siitä, että se ei välttämättä ole taas enää se fokus ihan siinä vaan niin kuin päivittäisessä, mutta kyllä mä sen nyrkisäännön ehkä edelleen pitäisin, että se video viikossa olisi semmoinen hyvä, jos siihen pystyy ja mieluiten sama aikataulu. Pitäisikö sun kanavan yhdistyä, jos sä olet vaikka pelitapa, niin pitäisikö sen olla vaan peleihin ja sitten näitä toinen kanava kaikki blogeihin tai niin, tai olisiko sen niin kuin vähän, tai kannattaisiko tehdä, että laittaa vaan kaikkia blogeihin, maineita ja kaikkia, mitä pystyy samaan kanavaan? Mä tekisin ne erikseen. Eli jos sun kannattaa ajatella sillä lailla, että jos on joku, joka katsoo niitä sun pelejäs, niin onko hän kiinnostunut niistä sun blogeista? Eli se kohderyhmä kannattaa miettiä, että kiinnostaako niitä se kaikki sisältö. Jos se on vähän niin kuin eri fokus niissä, niin tavallaan silloin se tilastojenkin valossa sun kanavassa niin kuin lähtee laimeneen se katsojan kiinnostus, koska siellä on monen sortista katsojaa, jotka sitten toiset katsoo yksiä videoita ja toiset toisia. Mä jakasin sen silloin kahtiin. Sulla oli joku. Minkä takia teet tätä? Oletko hyvä ihminen vai? Kiitos kysymyksestä. Tää lähti siitä, siis mulla on pääkanava on pyöräilykanava. Ja sinne kun rupesi tulemaan just tähän videoon tekoon liittyviä kysymyksiä niin paljon, niin juuri tästä äskemmätusta syystä, niin mä en sekoittanut sitten sitä pyöräilykanavan agendaa, koska ei se kaikkia pyöräilijöitä kiinnostaa, että miten ne videot on tehty. Ne vaan haluaa katsella niitä videoita pyörän timpraamista ja pyörän päällä olemista. Ja mä teen tällaista oman kanavan ja se sitten on ruvennut kerään sitten sitä porukkaa taas. Molemmissa kanavissa oikeastaan on, mitä mä kanssa suosittelen, että siinä on pyöräilykanavassa mä haluan, että ihmiset siis pyöräilyharrastuksena lisääntyisi. Ja haluan auttaa uusia sen lajin pariin ja se on itse asiassa ihan kaikki parasta palautettakin juuri se, että ihmiset sanoo, että vitsi nyt he osas tehdä tämän jonkun korjaustoimenpiteen tai että lähdenpä lenkille, kun olikin niin hieno fiilis tuossa sun videolla, niin se on ihan niin kuin lämmittää mieltä ja kyllä tässä on niin kuin sama juttu, että se oikeastaan vaan, että ihmisiltä tulee palautetta, että he on saanut apua näistä, niin kyllä se mua lämmittää, ei se riittää palkkia. Onko sulla jotain tämmöisiä esikuvia, koska siis Suomessa nyt ei varmaan ole muuta kuin tämä, mutta tuo isossa maailmassa on paljon tämän tyyppistä, niin kuin, onko sulla jotain, niin kuin, mitä sä itse no joo, Tim Smoyeria mä oon seurannut oikeastaan aina siltä. Silloin kun mä rupesin tube-videoita tekemään, niin Tim Smoyerin kaikki videot varmaan katsoin silloin, kun hän lähti omille teilleen sieltä palkkatöistänsä ja rupesi tekemään sitä Video Creators-kanavaa ja Derra Leaves toinen. Ne on ehkä kaksi semmoista, millä mä käytännössä katon kaikki. Mikä sun mielipide on siihen, kun jotkut just mainostaa vaikka Instagramissa laittamaan yksityisviestejä, just tätä, että moi, sori, jos häiritsen ja olisi kiva, jos kävisi katsoa mun kanavan, niin mitä mieltä sä oot siihen? Henkilökohtaisesti en tykkää. Se on vähän sama, kun menit kommentoimaan jonkun toisen videolle, että tuu katsoa mun video, niin alapeuku kyllä ihan välittömästi. Se ei ole hyvien tapojen mukaista. Mutta toisaalta taas sitten se, että sä menet kommentoimaan sen toisen videolla, siis ihan niin kuin oikeita kommenttia asiaa siitä hänen videostaan, niin jos siitä sitten joku kiinnostuu, niin taikka lukee rivien välistä, että tuolla voisi olla ja kiinnostuu sinun kanavastasi, niin hyvä niin, mutta sillä kuitenkin voi jopa saada yleisöä, mutta se yleisesti se tavallaan lasketaan spämmiksi tämän tyyppinen toiminta. Kysy vaan vielä, jos meillä on aikaa. Mitä video-editointiohjelmaa sä käytät? Mä teen Adobe Premiere
Elementsillä, joka on aika basic ohjelma, mutta riittää mulle. Ja miten sä käytät noihin pikkuviin? Photoshop. Jes. Onko meillä päivä täys? Joo, täällä. Kiitoksia. Kiitos.